Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen käymme seuraajan aluksi yhteiseen kiitokseen ja rukoukseen. Pyhä ja vanhurskas Jumala, rakas taivaallinen Isä, me kiitämme sinua tästä päivästä, jonka olemme saaneet sinulta lahjaksi, niin kuin olemme saaneet sinulta lahjaksi jokaisen elämämme päivän. Voimme sanoa, että elämämme on lahjaa sinulta, rakas taivaallinen Isä. Kiitos myöskin kaikista lahjoista, muistakin lahjoista tässä ajallisessa elämässä. Kiitos ystävistä ja kiitos läheisistä ihmisistä. Kiitos perheestä. Kiitos jokapäiväisestä leivästä. Kiitos valtakunnastasi ja kiitos uskon lahjasta, jonka sinä olet meille antanut. Rakas taivaallinen Isä, kiitämme pojastasi Jeesuksesta Kristuksesta siitä sovitustyöstä, jonka hän teki meidän puolestamme, kärsi meidän takiamme, meidän syntiemme tähden ja kantoi kaikki rikkomuksemme ja kuoli siellä ristillä ja nousi sitten kolmantena päivänä kuoleman haudasta, kuoleman voittajana. Ja näin voitti sieluvihollisen vallan ja tähän sovitustyöhön uskomalla meillä on mahdollisuus myöskin kerran nousta sinä ylösnousemuksen päivänä iankaikkiseen elämään sinun luoksesi taivaan kotia. Tämä kaikki on sinun armoasi ja sinun lahjaasi. Me emme sitä täysin ymmärrä, emmekä osaa siitä niin kiittää kuin tulisi kiittää. Rakas taivaallinen Isä, nyt kun me hiljennymme sinun sanasi ääreen, niin me rukoilemme, että sinä avaisit sanaasi niin, että jokainen kuulija tulisi sillä sanalla ravituksi. Saisi siitä sen määräosan, jonka sinä, rakas taivaallinen Isä, hyväksi näet. Ruokin näin meitä, jotka olemme heikkoja ja epäileviä, ja meitä, jotka sinä tunnet ja sinä tiedät meidän elämämme. Sinä tiedät meidän ilomme ja surumme, meidän epäilyksemme ja epäonnistumisemme. Ole sinä, rakas taivaallinen Isä, evankeliumisi voimalla nostamassa ja kantamassa meitä niin, että me jaksaisimme luottaa sinun johdatukseesi ja sinun varjelukseesi ja jaksaisimme siihen evankeliumin ilosanomaan uskoa tänäkin iltana. Rakas taivaallinen Isä, näitä me pyydämme poikasi nimeen. Ja sanomme vielä poikasi opettamin sanoin, Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Minä ajattelin lukea puheen johdannoksi Jumalan sanaa täältä Matteuksen evankeliumi
8. luvusta sen loppuosasta jakeesta 23 jakeeseen 27 ja nämä sanat kuuluvat Jeesuksen nimeen. Jeesus astui veneeseen ja opetuslapset seurasivat häntä. Järvellä nousi äkkiä ankara myrsky. Aallot löivät yli veneen, mutta Jeesus nukkui. Silloin opetuslapset herättivät hänet ja sanoivat, Herra, pelasta meidät, me hukumme. Miksi te noin pelkäätte, vähäuskoiset, Jeesus sanoi. Sitten hän nousi ja nuhteli aaltoja ja tuli aivan tyveen. Ihmiset hämmästyivät ja sanoivat, mikä tämä mies on? Häntähän tottelevat tuulet ja aallotkin. Aamen. Tämä evankeliumi on viime sunnuntain evankeliumi teksti ja moni teistä on varmasti kuullut Jumalan palveluksessa. Tästä on saarnattu ja varmasti monissa seuroissa, mutta sillä uskon rukouksella, että taivaan Isä tästä meille jotakin avaa, niin rohkenin tämän lukea. Jumalan sanahan on sellaista, että se Jumala pyhän henkensä kautta sitä voi avata palvelijalleen ja sitten se voi avata sen pyhän hengen kautta siellä kuulijan sydämessä uskottavaksi. Ja semmoinen rukous on meillä aina on, kun me Jumalan sanan ääreen tulemme kuulemaan sitä niin, että Jumala minulle avaisi sitä sanaa niin, että minä saisin virvoittua omassa uskon elämässäni, omassa uskossani. Me olemme monesti melko ahtaalla. Sieluvihollinen meitä piirittää ja tämä aika on sellaista, että se kiinnittää meitä tähän maailmaan ja helposti kiinnimme ajallisiin asioihin ja niistä tulee helposti meille hyvin tärkeitä ja jopa niin tärkeitä, että tämä kaikista tärkein asia tahtoo unohtua. Saattaa tulla sellainen mieli ja ajatus, että kyllä minä pärjään ilmankin Jumalan sanaa. Ei minun tarvitse välttämättä hiljentyä ja kuunnella sitä. Mutta Raamattu kuitenkin selkeästi sanoo, että me elämme tästä evankeliumista. Tämä evankeliumi on Jumalan voima jokaiselle sen uskovalle autuudeksi. Ja sitten sanoo myöskin niin, että ilman uskoa on mahdoton kelvata Jumalalle. Siksi on tärkeää hiljentyä Jumalan sanan ääreen ja sillä rukouksella, että taivaallinen Isä sitä sanaa avaisi. No tämä teksti, jonka luin, siinä kerrotaan, miten Jeesus tyynnyttää myrskyn. Siinä kerrotaan, miten Jeesus astui veneeseen. Tässä ennen tätä, tässä luvussa kerrotaan, miten Jeesus paransi monia sairaita, ajoi pahoja henkiä ihmisistä. Ja täällä sanotaankin, että sen takia Jeesus näin toimi, että kävisi toteen, mitä on sanottu profeetta Jesajan kirjassa.
Ja siellä on sanottu näin, että hän kantoi meidän tautimme, otti taakakseen meidän sairautemme. Sen jälkeen Jeesus kehottaa seuraamaan häntä ja sitten hän opetuslapsineen lähtee veneellä sinne järven toiselle puolelle. Ja sitten tässä kerrotaan, että järvellä nousi nopeasti ankara myrsky. Ja siinä oli niin kova myrsky, että aallot löivät sen veneen yli. Mutta Jeesus nukkui. Opetuslapset hätääntyivät ja pelkäsivät ja herättivät Jeesuksen ja sanoivat hänelle, että Herra, pelasta meidät, että me hukumme. Me olemme tästä oppineet miten ja kuulleet, miten tämä vene se kuvaa Jumalan valtakuntaa. Ja tämä meri, tämä myllertävä, myrskyävä meri, se on tämä maailma, ympäröivä maailma, jossa sieluvihollinen myllertää ja miten ihmisten meri kuohuu, niin kuin Jumala sanan sitä sanoo. Tuossa virressä, tutussa virressä 179 on tämmöiset sanat, se puhuu tästä samasta aiheesta täällä. Sanotaan näin, että vaikka myrsky myllertäisi, aallot laivaa hakkaisi, vaikka yökin yllättäisi, vaikka Jeesus nukkuisi, matkassa hän silti on, Sion ole peloton, haahtensa hän rantaan johtaa, vaikka mitkä vaiheet kohtaa. Ja sitten vielä täällä viimeinen säkeistä kuuluu näin, että enkelit ja pyhät taivaan, riemuvirttä veisatkaa, eipä sorru Sion vaivaan, periä se voiton saa. Laiva pääsee satamaan, myrsky tyyntyy kokonaan. Voitostansa luona Herran, Sion kiittävä on kerran. Ei ollut kumma, että opetuslapset pelkäsivät. He olivat monetkin kalastajia ja varmasti olivat ennenkin olleet tuolla järvellä monenlaisissa kelissä. Mutta nyt oli niin kova myrsky, että aallot löivät yli veneen. Toiset evankelistat Markus ja Luukas kirjoittaa tästä aika lailla samalla lailla. Siellä kerrotaan, että vene täyttyi vedellä. En tiedä, onko teistä kukaan ollut myrskyssä. Mutta vaikka ei olisikaan ollut myrskyssä, niin on helppo kuvitella tuollainen tilanne, että siinä yritetään soutaa, mutta aallot vievät sitä venettä, mihin tahtovat. Niin kuin siinä Raahen kirkon alttaritaulussa on hyvin kuvattu, se tunnelma, mikä tuolla veneessä oli, siellä opetuslapset osa toimi, osa souti, osa piti perää, mutta suurin osa pelkäsi, oli aivan kauhun lamaannuttamana ja peloissaan eivätkä osanneet toimia, eivätkä tehdä mitään. Se myrskyn voima oli niin suuri, että siinä ei ihmisvoimalla ollut mitään mahdollisuutta selvitä. Mutta Jeesus vain nukkuu ja kun nämä opetuslapset herättävät hänet, niin Jeesus sanoo, että miksi te noin pelkäätte vähäuskoiset. Ja sitten hän nousi ja nuhteli tuulta ja aaltoja ja tuli aivan tyveen. Tämä Jumalan sana voi kuvata hyvinkin sellaista ihmisen sisintä. Me monesti pelkäämme ja ennen kaikkea monesti epäilemme.
sitä omaa uskoamme, että uskonko minä, onko tämä usko oikea, jaksanko minä uskoa loppuun asti. Sieluvihollinen tuo meille näitä epäilyksiä ja pelkoja siitä, että emme pääse perille, emme pääse sinne taivaan kotiin, johon me uskon kautta olemme matkalla ja johon me kaipaamme. Sitten sieluvihollinen näitä epäilyksiä tuo meidän ajatuksiimme. Siellä Raamatussakin on monia esimerkkejä tästä. Muun muassa tulee mieleen se Israelin kansa, kun se oli matkalla sinne luvattuun maahan. Ja sitten oltiin jo siellä luvatun maan rajalla. Niin siellä Jumala sanoi Moosekselle, että lähetä vakoojia sinne luvattuun maahan. Jokaisesta suvusta yksi vakooja tutkimaan sitä maata. Ja käsken niitä sen neuvon niille reitin ja ajan, että kuinka kauan siellä piti olla. Ja niin sinne lähti 12 tiedustelijaa. Ja ne 40 päivää siellä katselivat ja tutkivat sitä luvattua maata. Ja sitten tulivat sieltä pois ja kertoivat Moosekselle. 10 niistä kertoi, että se on hyvä maa. Ja kertoi, miten se tuottaa hyviä hedelmiä ja hunajaa. Mutta sanoivat, että siellä on niin voimakas vihollinen, että emme me sinne pääse. Mutta 2 niistä vakoojista, Joosep ja Joosua ja Kaaleb, ne puhuivat uskon saarnaa. Ne sanoi näin, että maa, jota kävimme tutkimassa, on hyvä ja ihana maa. Jos Herra on meille suosiollinen, hän vie meidät tuohon maahan, joka tulvii maitoa ja hunajaa, ja antaa sen meille. Te ette saa kapinoida Herraa vastaan. Älkää myöskään pelätkö sen maan asukkaita. Meille he ovat pelkkä suupala. Heidän jumalansa ovat hylänneet heidät, mutta meidän kanssamme on Herra. Älkää siis pelätkö heitä. Tätä uskon saarnaa me tarvitsemme, ettemme me väsyisi, ettei meille kävisi sillä lailla, niin kuin se yksi viime sunnuntain evankeliumi kertoo siitä Pietarista. Siinäkin oltiin veneessä. Opetuslapset olivat menossa veneellä järven yli yöllä ja Jeesus oli jäänyt sinne rannalle. Ja sitten keskellä yötä he näkivät, että joku kävelee siellä veden päällä. Ja he pelästyivät ja säikähtivät ja Jeesus rauhoitteli heitä, että minä se olen. Ja Pietari sanoi Jeesukselle, että jos se olet sinä Herra, niin käske minun tulla sinun tykösi. Ja Jeesus sanoi hänelle, että tulee. Ja Pietari astuu veneestä siihen järvelle, sinne veden päälle ja kävelee Jeesuksen tyköön. Mutta sitten siellä kerrotaan, että Pietari rupeaa katsomaan niitä aaltoja ja sitä tuulta, joka kuohuttaa sitä järveä. Ja hän rupeaa vajoamaan. Ja hän huutaa Jeesusta avuksi, että auta minua, että minä hukun. Jeesus ottaa häntä kädestä kiinni ja nostaa Pietarin sieltä vedestä. Siinä Pietari, kun hän katsoo Jeesusta, niin hän pysyy siinä veden pinnalla ja luottaa siihen, että hän pääsee Jeesuksen tykö. Mutta sitten kun hän katselee ympärilleen,
rupeaa ehkä ajattelemaan, että eihän tämä ole mahdollista. Niin hän rupeaa vajoamaan ja meinaa hukkua siihen veteen. Tällaista epäilystä ja tällaisia epäilyksiä ja epävarmuutta me koemme. Ja mehän myöskin lankeamme monesti niihin sielunvihollisen houkutuksiin. Ja se synti myöskin tuo pelkoa ja epävarmuutta. Se vie meitä kauemmas. Se erottaa meitä Jumalasta. Siinä Jumalan rakkaudessa, jota me saamme kokea ja jota Jumala osoitti meitä kohtaan pojassaan Jeesuksessa Kristuksessa, niin siinä ei ole pelkoa. Se Johannes kirjoittaa paljon tästä rakkaudesta ja siellä ensimmäisessä kirjeessä on muun muassa näin, että pelkoa ei rakkaudessa ole, vaan täydellinen rakkaus karkottaa pelon. Pelossahan on jo rangaistus. Se, joka pelkää, ei ole tullut täydelliseksi rakkaudessa. Me rakastamme, koska Jumala on ensin rakastanut meitä. Jos joku sanoo rakastavansa Jumalaa, mutta vihaa veljeään, hän valehtelee. Sillä se, joka ei rakasta veljeään, jonka on nähnyt, ei voi rakastaa Jumalaa, jota ei ole nähnyt. Tämän käskyn me olemmekin häneltä saaneet. Joka rakastaa Jumalaa, rakastakoon myös veljeään. Jeesus tyynytti tämän myrskyn, mutta se vähän niin kuin moitti noita opetuslapsia, että miksi te noin pelkäätte, te vähäuskoiset. Opetuslapset olivat Jeesuksen seurassa olleet. Tässä juuri ennen näitä tapahtumia, niin Jeesus oli parantanut niitä sairaita, oli ajanut pahoja henkiä ihmisistä, mutta siltikään he eivät jaksaneet luottaa siihen, että kun Jeesus on heidän seurassaan, niin ei ole mitään hätää eikä ole mitään pelättävää, vaikka se myrsky myllertää, niin Jeesus on heidän mukanaan ja heidän tukenaan ja turvanaan. Siksi Jeesus näin heitä moitti. Mutta jos me ajattelemme itseämme, niin emmekö me ole juuri tällaisia samanlaisia, heikkoja, epäileviä ja pelkääviä. Ja se on varmaan Jumalan lapsen ominaisuus ja osa. Me omalta puoleltamme olemme niin epäonnistuvia ja huonoja, että me siksi pelkäämme. Ja sitten vielä sielunvihollinen tuo niitä epäilyksiä ja kiusauksia, niin me pelkäämme ja epäilemme. Tästä samasta melkein samalla sanoilla Jeesus siellä vuorisaaron lopussa, taikka ei edes ihan lopussa, mutta siellä, kun Jeesus puhuu siitä, puhuu niistä taivaan linnuista ja kedon kukista, niin hän sanoo näille kuulijoille, että mitä te vaatetuksesta huolehditte, katsokaa kedon kukkia, kuinka ne nousevat maasta. Eivät ne näin vaivaa, eivätkä kehrää. Minä sanon teille, edes Salomo kaikessa loistossaan ei ollut niin vaatetettu kuin mikä tahansa niistä. Kun Jumala näin pukee kedon ruohon, joka tänään kasvaa ja huomenna joutuu uuniin, niin tottahan hän teistä huolehtii, te vähäuskoiset. Eikö ole meillekin hyvää muistutus siitä, että Jumala kyllä pitää meistä huolen, pitää niistä meidän ajallisen elämän tarpeista huolen. Niin kuin se täällä
tämän luvun lopussa sanoikin siitä, että etsikää ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskasta tahtoaan, niin teille annetaan kaikki tämäkin. Eli kaikki ajallisen elämän tarpeet Jumala kyllä huolehtii meille, kun me uskomme ja luotamme tähän Jumalan johdatukseen, Jumalan hyvään suunnitelmaan meidän yksittäisten ihmisten kohdalla, mutta myöskin tämän koko maailman ja koko luomakunnan kohdalla. Jumala on sanallaan kaikki luonut ja pitää yllä tätä maailmaa ja tätä elämää. Mutta kerran tulee aika, ja se on Jumalan aika. Jumala yksin sen tietää, ja se on Jumalan voimassa ja vallassa, milloin tämä aika loppuu. Ja sitten alkaa iankaikkisuus ja iankaikkinen elämä. Täällä viimeisessä jakeessa sanottiin, että ihmiset hämmästyivät ja sanoivat, mikä tämä mies on. Häntähän tottelevat ja tuulet ja aallotkin. Ihmiset hämmästyivät ja ihmettelivät, että mikä tämä mies oikein on, että hän myrskyn tyynnyttää ja aallot tyynnyttää. Luin tuosta, Martti Luther oli tästä tekstistä saarnannut, ja hän kirjoitti siitä, oli kirjoittanut siitä näin, että tämä teksti voidaan jakaa kolmeen osaan. Ensin puhutaan rististä ja kärsimisestä, sitten uskosta Herraan Jeesukseen, joka yksin on lohdutus ja ainoa auttaja, ja vielä kolmanneksi siitä hedelmästä ja hyödystä, joka kiusauksen jälkeen uskosta johtuu. Ja Luther tässä saarnassaan puhui siitä tästä rististä ja kärsimisestä, että kun ihminen uskoo, saa epäuskosta parannuksen armon ja pääsee Jumalan lapseksi, niin miten hänen sydämessään heti alkaa tällainen, tulee tällainen myrsky. Aivan niin kuin tässä tekstissä, kun Jeesus astui siihen veneeseen, niin nousi myrsky. Minä sitä mietin, että mitä se tarkoittaa, ja minä ajattelin, että kun ihminen saa siirtyä sieltä maailmasta, sieluvihollisen vallasta, Jumalan valtakuntaa, Jumalan lapseksi, niin sieluvihollinen heti alkaa häntä kiusaamaan ja houkuttelemaan. Ja tämä maailma näyttää tällaiselta myrskyävältä mereltä, pelottavalta. Tulee epäilyksiä, että kuinka minä säilyn uskomassa. Ja täytyy ottaa se oma risti ja kantaa sitä omaa ristiä. Ja se sieluvihollinen kyllä tietää, että missä kohti me olemme heikkoja. Ja se käyttää niitä meidän heikkoja kohtia hyväksi ja niihin koittaa iskeä. Mutta aivan niin kuin apostoli kehottaa, niin me saamme pukea kaikki Jumalan sotavarusteet ja niillä sotia sielun vihollista ja omaa lihaa vastaan. Mutta sitten Luther puhuu tästä, että se toinen asia siinä on usko Herraan Jeesukseen. Nämä opetuslapset, vaikka ne pelkäsivät ja olivat aivan paniikissa, niin ne kuitenkin Jeesukselta pyysivät apua. Eivät ne enää luottaneet omiin voimiinsa, vaikka olivat kokeneita siellä järvellä kulkemaan. Niin he luottivat, että Jeesus voi heitä auttaa. Ja sitten tuo Lutherin kolmas asia oli se, että se lohdutus, taikka se hedelmä,
ja hyöty, mikä siitä uskosta on, niin se, että Jeesus sitten tyynnytti tässä sen myrskyn. Ja meidänkin sisimmässä me voi käydä ja käy niitä monenlaisia myrskyjä ja taisteluita. Ja silloin meidän on hyvä nostaa katseemme sieltä omasta itsestämme ja katsella sitä, että mitä Jumala on minun puolestani tehnyt. Jumala on minunkin kaikki synnit sovittanut ja minun ei tarvitse epäillä eikä pelätä, vaan uskoa ainoastaan. Uskoa siihen evankeliumin ilosanomaan ja luottaa siihen, että sillä siinä evankeliumissa on voima ja se usko vie meidät perille. Lapsen uskolla me pelastumme. Ja nytkin tämän puheen keskeisin asia on se, että on lupa uskoa. Saa sellaisena kuin itsensä löytää, niin saa uskoa omat synnit, epäilykset. Saa kaikki uskoa anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja saa näin olla turvattu ja siunattu. Saa, aivan niin kuin nuo opetuslapset, niin saa tällaisessa tyynessä, tyvenessä vedessä olla tässä Jumalan valtakunnan veneessä. Siinä on Herra Jeesus Kristus meidän keskellämme. Ja me kerran tämä, niin kuin tuossa virressä, jonka luin, niin virren kirjoittaja kirjoittaa, miten kerran tämä vene saapuu sinne kotirantaan. Ja siellä me saamme sen palkinnon, joka tälle uskolle on luvattu. Moni meidän läheinen on saanut jo tämän kilvoituksen matkan päättää. Ja he odottavat siellä Abrahamin helmassa. Kerran me saamme toinen toisemme nähdä ja nähdä myöskin Herra Jeesuksen Kristuksen kasvoista kasvoihin. Siellä meidän päähämme painetaan se kunnian kruunu ja alkaa iankaikkinen ilojuhla siellä taivaan kodissa. Sen takia kannattaa uskoa ja ylentää vieläkin sydän uskomaan kaikki synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Näin me jäämme Jumalan sanan siunattuun haltuun Jeesuksen nimeen. Aamen. Käymme vielä Herran siunaukseen. Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, kirkasta kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puoleemme ja anna meille rauha. Nimeen Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen. Aamen.